Mä muistan, kun mä kattelin sitä sen sellin lukulla pitkin yötä. Yötä, joka oli oleva sen viimeinen. Joka kerta, kun kirkon kello kumahti sinä yönä, sen viimeisenä yönä tämän pallon kamaralla, se laski sorminensa ne tunnit. Se oli 2 lyöntiä, se laski 2. Jos 4, niin 4. Mutta siitä se jatko laskemista ja laski aina 8 saakka. Sen edessä hämättävän tuomion hetkeen asti. Sitten se osoitti itseään, sitten taivasta ja hymyili. Ja joka tunnin kohdalla se teki saman. Ja kun se ranskalainen kohotti sormensa osoittamaan kohti Jumalaa, johon se ei uskonut, niin siinä sen sormessakin oli enemmän suoraselkäisyyttä kuin sussa Harry Wade on koskaan ollut. Enemmän kuin sun liejusessa mitään sanomattomassa vettu kaljakyypparin elämässä. Eikä se ainoastaan sun pubiskua surkee. Sä olit myöskin paska hirttejä.